Oikein hyvää huomenta Parikkalasta. Tänään se muutaman kuukauden työ nyt sitten konkretisoituu ja se on kauden avaus 2019 snowcrossin osalta. Tässä just viime jaksossa mentiin tällä samalla radalla ja rata on muuttunut kyllä aika radikaalisti verrattuna siihen. Eli tältä se näyttää nyt tuo rata. Aika mielenkiintoinen tunnelma. Vielä ei ole ihan älytöntä jännitystä saanut päällä, mutta pikkasen jännittää kyllä, pakko myöntää. Ja nyt on katsastuksesta käyty, katsottiin turvavarusteet, kelkasta kiinnitykset, osat on paikallaan, ne läpi ja kävin tuossa aamulenkin heittää, että saapi pienen hien pintaa ja paikat auki. Ja nyt sitten kohta ohjaajakokouksia ottelemaan omaa harjoitusta ja aikaa jo. On tää hullua hommaa, palatapa kohta. Ensimmäiset treenit ja aika ajettu. 3 kierrosta ja loppu bensa. Vähän silleen ehkä omakin moka. Nyt lähin aika viime tipassa tossa ylipäätään tonne alueelle. Eli silleen vähän oma moka, mutta tässä amatöörivirhe ja ihan ensikertalaisen virhe, mutta muuta ei kyllä voi syyttää kuin itteensä, että harmittaa aivan järkyttävästi. Siis todella paljon. Mutta tämmöstä se on oma moka, ei voi mitään. Palataan kohta, että päästäänkö me tonne jatkoon vai? Tossa pääsin erään, kuten äsken näitte. No, obviously olin viimeinen, mutta tuossa ruutulipulla niin kypärän sisässä meinasi tulla ihan herkistyminen, koska mä tulin maaliin. Se oli ehkä niinku tärkein asia tässä koko hommassa on se, että niinku pääsi ylittää itsensä ja tuli maaliin, koska mä epeilin sitä itekin yhdessä vaiheessa, että onnistuuko tää vai eikö tää onnistu, mutta uskomaton tunne kyllä, ei voi muuta sanoa. On ylittänyt täysin itsensä, vaikka nyt puhutaan vasta niinku ihan elämäni ensimmäisestä moottoriurheilukilpailusta ja ylipäätään. Omasta mielestäni sain todella siistin startin, mä en ole yhtään starttia tehnyt elämässäni ollenkaan. Sain ihan makeen startin loppupeleissä. Ja pääsin siihen niinku, olin ensimmäisen puolikierrasta olin jo vähän niinku mukana tässä. mutta lopussa en ollut, mutta on aivan järkyttävän hieno tunne. Kiitos Loukko äärimmäisen paljon ja kiitos Koistinen Livesportsi ja erityiskiitos Jasmin. Nyt tarvii valmistautua varmaan tuohon toiseen lähtöön ja ottaa pikkasen evästä tässä välissä ja ruveta valmistautua siihen, mutta tunne on niinku ihan uskomaton. Ei tätä voi niinku millään sanoa, vaan tein sen. Ja kohta mennään tuonne eräviin. tältä päivältä tää racing-homma ja
kunto loppu. Kunto loppu kesken. Nyt olisi saanut niinku, reaktiossa olisi ollut hyvä startti, mutta siinä kilpakumppani tai kaveri jäi vähän eteen, se sai huono startin, niin mun piti lyödä liinat kiinni itse. Just olin nykäsemässä irti, kun sit kaveri jäikin siihen ja en päässyt siitä sit mihinkään. Sitten kun pääsin sinne sumaan, niin siellä oli jonkunnäköistä kolaria näköjään, niin jouduin niitä sit väistelee ja vähän katsoin, että ne on itse siinä samassa ja siellä oli kuskia maassa ja muuta, mutta kiitos Veeralle pikku vinkkeistä. Ajo helpottui vähän sen, kun siirrettiin jalkoja vähän sen toiseen asentoon ja Veera antoi hyviä vinkkejä tuossa jo lähössä ja tai ennen lähtöä tuon lähtöalueella. Ja saatiin siltä osin sit tiimi toimimaan, mutta nyt se on, kuparinen on rikottu. En tiedä, niin tyhjä olo tällä hetkellä, ei niinku tiedä muuta kuin on tosi kiitollinen kaikille, ihan kaikille siitä, että saa tehdä ja sai tulla tänne. On saanut treenata, on saanut tehdä. Parikkalan rata aivan törkeen siisti. Täällä on niin kärkikuntien moottorikelkkaille tehnyt siisti venuen tänne ja nyt lähdetään sitten haastatteluhommiin tonne suoraan lähetykseen. Muuta pitää varmaan vähän vaihtaa vaatetta ja sen semmoista, mutta tää on tehty nyt ja seuraavana Tornio sitten niinku kilpailuosion osalta. Siisti fiilis, on kyllä niinku... Ei tiedä mitä tässä oikeastaan pitäisi sanoa. On vaan niin kiitollinen kaikille siitä, että niinku autetaan, saa tehdä ja totta kai kiitos myös kaikille kilpailijoille, että arvostaa ja kunnioittaa ja ihmiset on tullut sanomaan kiitosta sun muuta ja sen puolesta, että on tää vaan huikeeta. Kiitos kaikille sponseille, sun muille ja yhteistyökumppaneille, tää on vaan siistiä. Nyt lähdetään vaatteen vaihtoon, tää on aivan yltäpäältä hiessä. Tää on nimittäin äärimmäisen kova laji mullakin, vaikka on suht hyvä fyysinen kunto, niin se loppuu aivan tyystin tossa. Ja nyt sitten takaisin kuntosaleille maanantaina. Homma jatkuu. Ja näin on nyt sitten taputeltu tuo Snowcrossin SM-kiertueen ensimmäinen kisaviikonloppu. Ja vähän pitäisi ehkä jotain summatakin tähän, eli lauantaina oli niin järjetön hässäkkä koko päivän, kuten tuossa äsken huomasitte. Ja onko edelleen siisti fiilis siitä, että on päässyt takaisin tänne radalle ja on edelleen ehjänä ja 2 erää ajettu. Ja todella siististi meni myöskin. Ja huima päivä tuli tästä sunnuntaista, aurinko paisto. Järkyttävä hienoja taisteluita koko päivä. Kaikki toimi, järjestelyt toimi. Kiitoksia muuten kärkikuntien moottorikelkkailijoille ja moottorikerhoille ja muille kaikille talkolaisille, ketkä olitte täällä mukana. Nyt ruvetaan purkamaan tässä sunnuntai-ehtoolle niin sanotusti ja katset sitten kohti Torniota. Ja itekin lähden nyt sitten takaisin pikkuhiljaa Helsinkiin, kunhan on tässä ensin saatu tapahtuma purettua. Ja sitten lähdetäänkin valmistautumaan 2 viikon päähän Tornioon, eli takaisin fysiikkatreeniä, koska eräässä loppukunto aivan totaalisesti. Ei voi muuta, silloin loppukunto niin rehellisesti aivan totaalisesti, eli ei vaan pystynyt enää enempää antaa itsestään, niin nyt tarvii sitä varmaan fysiikkaa vähän treenata. Pakko sanoa, on tää nyt vaan niin järkyttävän hienoa hommaa, että niinku ei vaan niinku sanat riitä aina kuvailemaan tätä. Ja kiitoksia kaikille Parikkalan järjestelyihin osallistuneille. Kiitoksia Livesportsi totta kai tästä kaikesta. Loukko, Sel, Outokumpu, P. Sairanen tietysti sinne. Dirtkultti, kiitoksia ja kaikille muillekin, ketkä olette tässä mukana. JKK Couriers ja muut kumppanit. Mutta ei mitään. Nyt lähdetään sitten pakkaamaan pikkuhiljaa autoa ja lähdetään sitten legendaarista kotia kohti, eli kohti Helsinkiä. Mutta teidän kanssa nähdään nyt sitten muutaman viikon päästä Tornion tunnelmissa ja katsotaan, jos saatais vähän jotain ekstraa sinne Tornion kisaan. No ei sitä koskaan tiedä. Hyvä. Kiitoksia Parikkala tästä viikonlopusta ja palataan.